Tervetuloa. Nyt lähti rekord päälle. Tervetuloa. Tänään on teema työ ja koulutus. Aika moni on lomalla nyt, kun on melkein heinäkuu. Huomenna on heinäkuu, mutta vielä tänään voidaan puhua vähän työstä. Mä laitan tänne meidän dokumentit. Näkyykö hyvin teille? Mä joo, vähän kyllä. Kyllä. Joo. Eli mä kirjoitan, joo, hyvä. Mä kirjoitan, mitä te puhutte, ja mä koitan asetella tämän vielä sillä tavalla, että näkisitte mahdollisimman hyvin meidän tehtävät. Eli teema on toi työ ja koulutus tällä viikolla, ja me otetaan vaikka täältä vähän lämmittelytehtäviä. Ja nyt sä voit ajatella ihan sun vaikka omaa historiaa tai en tiedä teidän tilanteesta tällä hetkellä niin paljon, mutta voit miettiä sitä, että millainen on hyvä työpäivä ja millaisen ihmisen kanssa on helppo tehdä työtä. Mikä antaa sulle energiaa töissä? Millainen on hyvä palkka? Mä ajattelen sellaista, mikä on sopiva palkka, mistä työstä. Ja onko tärkeää, että tykkää työstä vai onko palkka tärkeämpi? Ja mitä sä ajattelet, että millainen pomon täytyy olla? Tällaisia kysymyksiä esimerkiksi. Tehdään niin, että valitset tästä listasta yksi kysymys ja vastaa siihen. Ei tarvi ottaa tätä ensimmäistä, vaan mikä sua kiinnostaa. Ja haluatko, Milagros, sä olet mulle tuttu aikaisemmin, niin haluatko sä aloittaa? Ja saa kysyä, jos ei ymmärrä joka sanaa. Joo. Minä luen. Mikä kysymys? Select one. Ah, okei. Okay. One of these questions. Millaisen ihmisen kanssa sujuu helposti? Joo. Se on tosi hyvä kysymys. Tervetuloa, Queen. Mä laitan sun mikrofonin kiinni, kun sieltä vähän kuuluu jotain ääniä, niin sitten kun sä puhut, niin avaa sitten mikrofoni, mutta tervetuloa mukaan. Joo, eli Milagrosin kysymys, millaisen ihmisen kanssa on helppo tehdä työtä? Onko tämä? Joo. Joo, ole hyvä, kerro. Onko se on millainen is it like onko mon like still ihmiset at work? Yeah. Okay. What kind of work fellow is good for you? Yeah, okay. Yeah, se on mahaluan tai hyvä työkaveri. Hän on avustaja helppo. Ostavallinen. Mm-hmm. Ja tai hyvä kun minä mahaluan
Communicate. Okay. Joo, joo. Haluatko, että hän kommunikoi sinun kanssa vai haluatko, että teidän välillä on hyvä interaktio? On helppo. Joo, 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 interaktio. Joo. Ja sitten hän on hyvä like like joo, hän voi sanoa, että hän osaa tehdä tiimityötä. Joo, joo. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Siinä kaikki. Siinä kaikki, hyvä. Joo, kiitos, joo. Kiitos. Joo. Auttavainen, ystävällinen ja on helppo kommunikoida. Hän osaa tehdä tiimityötä, tosi tärkeitä asioita. Minä myös ajattelen, että tällainen työkaveri olisi mukava. Hyvä, okei. No entä Nikolai, löysitkö listalta hyvän kysymyksen sinulle? Ei vieläkään. Joo. Tai haluatko vastata samaan kysymykseen? Voi olla myös sama. Tällä hetkellä, voinko mä kuulla vaan tällä hetkellä? Totta kai, voit vain kuunnella, mutta myös olen tosi iloinen, jos haluat kokeilla. Kyllä, mutta mä vastaan myöhemmin. Okei, sopii. Okei, entäs Maria, haluatko? Joo, kyllä. Joo. Jos sinulla on vaikea päivä toisa, mitä teet? Okei, joo, se on hyvä. Jos sinulla on vaikea päivä toisa, minä aina puhun mun työkaverin kanssa ja mun pomo kanssa. Ja ratkaisu kaikki ongelma, joka minä katson. Joo, sä voit sanoa, että mä kohtaan ongelmia. Joo. Meet. Se on niin kuin kohtaan. Mm-hmm. Haluatko lisätä vielä? Ja minä aina, minun taituu aina rohallinen. Mm-hmm. Ja aina stressiä. Mm-hmm. Ja kaikki tekee. Sitten kaikki tekee sujuvasti. Joo, kaikki, voi sanoa, kaikki menee. Kaikki menee, joo. Joo, kyllä. Eli pysyä rauhallisena on hyvä, että sä. Joo. Oletko sä hyvä siinä? Voitko pysyä rauhallisena? Joo, minä aina odotan. Joo. Sama juttu. Se on hyvä taito työpaikalla, koska se ei normaalisti, paniikki ei auta. Joo. Ja jos paniikki tulee, sinun täytyy aina istua rohallinen paikka. Mm. Ja istua ja puhun ystävän ja pomon kanssa. Sitten kaikki menee hyvin. Sitten kaikki menee hyvin, kyllä. Joo. Eli puhuminen, suomeksi usein me sanotaan, että puhuminen auttaa ja sitten pysy rauhallisena. Sitten kaikki sujuu hyvin tai kaikki ratkeaa itsestään. Itsestään, kun vähän aikaa odotat ja ajattelet. Ja myös sellainen hyvä verbi, malttaa. Se tarkoittaa sitä, että odota rauhassa. Se on myös hyvä tässä, että malta vähän aikaa ja pysy rauhassa, niin sitten kaikki alkaa mennä hyvin. Kiitos. Hyvä. Uusi sana minulle, malta. Joo, hyvä. Kiitos. Maria, entäs
Queen, haluatko sä ottaa lämmittelykysymyksen, warming up-kysymyksen? Moi. Moi. Ja mä voin ottaa. Hyvä. Että numero 3. Mikä piristää sinua pois? Joo, se on hyvä myös. Minusta se, mä tykkään työilmapiiri, joita mä voin keskustella työkaverin kanssa vapaasti. Ja tiimityöt on myöskin tärkeä minulle. Mm. Ja mä tykkään sellainen ilmapiiri, jotka mä voin oppia aina, koska aina oppia jotain uusi. Jotain uutta tai uusi. Mm, jotain uutta. Joo, jotain uutta. Mä aina haluan oppia. Ja kieli on myöskin jotain, jonka mä voin tykkää. Jos mun työkaveri puhua mun sama kieli kuin minut, että englannin kieli on hyvä. Mm. Joo, siis me voin keskustella. Se piristää minua. Ja mä en tykkää sellainen työkaveri, joka aina etsi vikoja. Ja tavoin, joka aina raportti pomolle ehkä. Yeah. Joo, mutta en valita, mitä vaan työilmapiiri. En valita. Mä voin työskentele mitä vaan, kuka vain kanssa. Mm. Joo. Sä voit sanoa, että mä voin tehdä työtä ihan kaikkien kanssa. En valita. Joo. Tai mulla ei ole mitään valittamista. I don't have anything to complain. Ei, mulla ei ole mitään valittamista. Joo. Valittamista. Kyllä, joo. Tosi tärkeitä asioita myös. Ja mä ajattelen, sä kerrot tässä, mä tykkään ilmapiiristä, jossa voin oppia jotain uutta. Ja kieli on tärkeää, että on helppo ymmärtää ja on helppo kommunikoida. Se, että sulla on turvallinen olo, että sä voit rauhassa oppia uutta, virheistä oppii ja sitten kun keskustellaan niistä asioista, niin sitten tulee sellainen turvallinen ilmapiiri, niin se on tärkeää, ettei aina vaan etsi, että no missä nyt on virhe, että toinen yrittää parhaansa ja sitten aina löytyy virheitä sieltä. Joo. Joo. Mutta hirmu hyvä. Kiitos. Kiitos vastauksesta. Ja Nikolai sanoi heti, jos sulle tulee sellainen olo, että sä haluat kommentoida. Joo, mä voin vastata. Hyvä. Ole hyvä. Tätä kysymykseen. Mm-hmm. Samaan. En. Millainen on hyvä palkka? No niin, se on hyvä kysymys myös. Ole hyvä, kerro. No niin, no sitten mun mielestä hyvä palkka on 4000 kuussa, jos me puhutaan Suomesta. Mm-hmm. Joo. Niin. Onko siinä sun mielestä eroa, että jos tekee raskasta fyysistä työtä tai sitten tekee ehkä psyykkisesti raskasta työtä tai mikä on sun mielestä tärkeä kriteeri esimerkiksi 4000 euroa kuussa? Joo. Jos fyysinen homma on, mm-hmm. sitten pitäisi olla hyvä palkka. Mm. Mutta jos sä olet töissä toimistossa esimerkiksi, sitten on
palkka pitäisi olla vähemmän. Mm-hmm. Voi olla vähemmän. Mm. Mm. Joo, eli jos on raskas työ, se voi olla fyysisesti tai se voi olla monella tavalla raskas työ, niin siitä, koska siellä se on, voi olla myös vaarallinen. Voi olla, että joo, sattuu onnettomuuksia. Mm. Joo. Hyvä. Onko kaikki? Haluatko lisätä vielä? No en halua. Joo, mutta tämä hyvä. Kiitos paljon. Sitten mennään seuraavaan tehtävään. Ja tässä on nyt pieniä situaatioita, 8 erilaista tilannetta, situaatiota. Ja katso ihan rauhassa ja valitse yksi tilanne, yksi situaatio ja reagoi. Mä annan sulle nyt tässä tehtävässä noin 30 minuuttia aikaa puhua. Ja ei tarvitse siis puhua paljon, mutta ajattele, että sä olet tässä tilanteessa ja mitä sä puhut, miten sä reagoit tässä tilanteessa. Ja haluuks Milagros aloittaa? Ja jos et ymmärrä sanoja, niin ihan rohkeasti kysy, mä autan. Mä. Joo, vastaamaan valitsin. Joo, katso ihan rauhassa, vai onko sulle jo mielessä, minkä sä haluat, mikä numero? Sä voit sanoa 1, 2, 3, 4. Mikä numero sopii sulle? 2. Mm-hmm. Joo, sinulla on ongelmaa jonkun toihon lyhtyvän laitteen kanssa. Joo, joo. Mikä on laite? Laiteen. Laite. Mä kirjoitan tänne. Niin. Se voi olla joku instrumentti, se voi olla tool, se voi olla joku esimerkiksi printeri. Kopiokone, okay. Se voi olla puhelin, se voi olla tietokone, läppäri, se voi olla joku tavara tai laite, se voi olla, tai sitten se voi olla joku ei toimi. Voi olla avain myös. Okei. Okay. Ja ajattele, mikä probleema, mikä tavara, mikä probleema, ja sitten pyydä apua. Sä voit ajatella, että sä pyydät apua minulta. Ideoi joku probleema. Okay. Like a device, something like that. Joo, se voi olla joku device. Okay. So I will ask something help to you. Imagine some problem that you have with some tool and ask help from me. Sinulla on mun työkaveri or co-work. Maria, voinko auttaa minua, koska minulla on problema, ongelma, minä en tiedä laitan tai kautta mitä esimerkiksi printeri tai joo. Joo.
Haluatko lisätä jotain vai onko valmis? Valmis, joo. Joo, tämä riittää. Tämä on ihan hyvä ja riittävä. Eli voitko auttaa mua? Mulla on ongelma. Mä en tiedä, miten käyttää printeriä. Voi ehkä lisätä vielä, että tässä ei ole käyttöohjetta, instruktiota, ei ole mitään. Mitä mä teen? Joo, instruction. Okay, joo. Niin. Joo, se riittää. Se on hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Entäs Maria? Joo. Valitsit. Minä valitsen visi. Okei. Okay. Joo. Ymmärrätkö kaikki sanat? Joo. Joo. Ja nyt sä voit myös ajatella, että mä olen sun kollega. Ja oikeasti olen tosi nälkäinen, että olen iloinen, jos pyydät minua. Okei. Okay. Aloita. Ole hyvä. Joo. Hei, olen Maria. Sun työkaveri. Haluaisin näitä sinut toimistoon, jotka sinun täytyy tietää. Täällä tosi hyvä ilmapiiri ja kaikki on tosi ystävällinen. Hmm. Jos sinulle on aika, mennään mun kanssa ravintolaan ja syömään launes yhdessä. Hmm. Sinun täytyy tiedä kaikki kaikki tehtävät, joka sinun täytyy tehdä. Mm. Jos on tarvitsee apua, aina sano minulle. Minä aina autan sinua. Mä autan sua. Joo, mä autan sua. Aina, kun sä tarvitset. Joo. Sä olet rohkea ihminen. Voi olla, että mä tarvitsen apua joka tunti. Joo, hyvä. Eli mä haluaisin näyttää sulle toimistossa kaikki paikat, jotka sä olet, tiedätkö sanan perehdyttää? Se on niin kuin orientation tai sitten induction. Se on niin kuin perehdyttää. Perehdyttää vielä e tuonne väliin. Se on hyvä sana. Näyttää siltä, että sä olet minun perehdyttäjä ja sinä annat minulle orientaation työpaikalla. Ja sä sanot, että haluaisin näyttää paikat, jotka sun täytyy tietää. Ja täällä on tosi hyvä ilmapiiri, ihana juttu. Jos sulla on aikaa, tule mun kanssa ravintolaan lounaalle yhdessä. Ja sun täytyy tietää sun kaikki tehtävät. Sitten sä vielä tarjoat apua. Joo, se on hyvä ja tosi, tosi, tosi ystävällinen vastaus. Kiitos. Joo, ja Maria, mä odotin tätä jo aikaisemmin. Se on hyvä, sä otit sen tähän mukaan, eli tule mun kanssa ravintolaan. Mä ajattelin, että sä kutsut ihan jo ensimmäisessä lauseessa minut, mutta sitten se tuli siellä toisessa tai kolmannessa lauseessa. Että se oli tärkeä asia, että sulla on tämä mukana, koska pyydä hänet mukaan lounalle. Joo. Kiitoksia. Kiitos. No sitten, onko Nikolai tai Queen? Joo, olen tällä. Okei, Nikolai, sä oot valmiina. Mikä numero on sun? Ykkönen. Joo. Onko kaikki sanat selviä vai haluatko kysyä? Joo, kaikki on selvä. Joo. Ja taas ajattele, että mä olen sun kollega. Niin, sit mä soitan työkaverille. Kyllä, ja sitten aloita puhuminen. Joo, halo. Mä soitan. Halo. Maria. Terve, Maria. Mm-hmm.
Mä myöhästyin, koska nukuin pommin. Ja bussi myöhästyi puoli tuntia melkein myös. Joo. Myöhässä, joo. Joo. Ja sitten pyydän vielä, että mä teen jotain. Ja sitten mä voin lisätä, että älä aloita ilman minua. Joo. Miksi? Koska. Sua ehkä harmittaa se, että sä no myöhästyt. Esimerkiksi, koska sinä et voi tehdä tätä paikkaa itsestäsi. Joo. Yksin mä laittasin tähän. Yksin, joo. Joo. Älä aloita hommia ilman minua, koska sä et voi tehdä tätä työtä yksin. Se on liian raskas tai siinä tarvitsee olla kaksi. Joo. Hyvä. Onko kaikki? Joo, se on kaikki. Kyllä, se riittää. Eli terve, mä myöhästyn, koska mä nukuin pommiin. Tämä on hyvä fraasi. Ja myös bussi oli melkein puoli tuntia myöhässä. Eli nyt ota kuppi kahvia ja odota rauhassa. Me tehdään työ yhdessä sitten, kun mä olen siellä työpaikalla. Et voi tehdä työtä yksin. Se on hyvä. Kiitos, Nikolai. Ja sitten vielä Queen, sulle yksi. Mä voin ottaa numero 7. Joo. Entä tässä, onko kaikki sanat selviä? On. Joo. Sitten ajattele ja olenkos mä nyt sun pomo? Kyllä, mä olen sun pomo nyt. Okei. Okay. Joo. Hei, moi. Kuulin myötä, että meillä on tulossa se uusi projekti ensi viikolla. Mm-hmm. Ja mä haluan ilmoittaa, että olen kiinnostunut ja haluan osallistua. Voisiko lisätä mun nimi listalle? Ja voisitko myöskin lähetä minulle sakkopostilla se kutsuvinkki, joka mä voin päästä osallistumaan ensi viikolla. Kiitos. No, se oli tosi sujuva. Kutsulinkin tai osallistumislinkin sähköpostilla. Joo. Onko linkki ja vinkki sama, Sanna? Vinkki. Vinkki on niin kuin tip. Eli ei ole sama. Eli okay. Linkki on niin kuin weblink tai invite links, mutta sitten vinkki on esimerkiksi tip. Onko jossain tilanteessa ollut epäselvää, että meneekö tämä sekaisin? Joo, mä aina. Joo. Sekä, joo, kun se kuulostaa ihan samalta, koska niin. Linkki ja vinkki, sun vinkki. Pronunciation, se on aika lailla samassa paikassa vielä, että se on niinku hyvin lähellä toisen. Joo. Joo. Mulla on idea, mä annan sulle vinkin. Okay. Vinkin ja sitten. Eikun tips. Joo. Joo, kyllä. Tips. Joo, pitäisikö sinä olla äässä? Joo, kyllä. Joo, mutta mä kuulin, että meille on tulossa uusi projekti ensi viikolla, ja mä haluan ilmoittaa, sä sanoit, että mä haluan ilmoittaa, sekin on ihan hyvä. Mä haluan ilmoittaa, mä haluan kertoa, että mä olen kiinnostunut siitä, ja voiko sä lisätä mun nimen listalle ja lähettää kutsulinkin, osallistumislinkin sähköpostilla. Se on perfect, se on oikein hyvä vastaus. Joo. Okay. Kaikki vastaukset oli hyviä. Kiitos Queen myös. Ja nyt
mä puhdistan meidän screenin ja otetaan vielä täältä. Mä katson. Otetaan ehkä tänään yksi mielipide kaikilta. Tässä on A, B, C ja D. Ja nyt tämä on siis mielipideopinion. Sä voit katsoa, onko sulla joku ajatus tai mielipide jostakin näistä ja kertoa lyhyen mielipiteen, mitä sä ajattelet. Ja täällä on kaikissa vähän ekstra kysymyksiä. Näihin ei ole pakko vastata kaikkiin, mutta nämä on näitä tipsejä, nämä on niitä virikkeitä, ideoita, mitä sä voit ehkä puhua, kun sä kerrot sun mielipiteen, mutta ei tarvitse vastata kaikkiin. Valitse A, B, C tai D ja kerro sun ajatuksia. Tässä voi olla vähän ehkä enemmänkin aikaa kuin se 30 sekuntia, eli voit kertoa ihan rauhassa sun mielipiteen. Ja onko Milagros? Ehditkö jo katsoa? Joo. Ja saa kysyä. Ei tarvitse tietää kaikkia sanoja. Minä haluan. Minusta on A. Onko palkka? Nautinto toista on tärkeämpi kuin raha. Joo. Onko selvä, mikä on nautinto? Nautinto. Is it enjoy or? Joo. Joo, okei. Okay, yeah. Joo. Eli että sä tykkäät sun työstä, onko se, että sä tykkäät työstä, tärkeämpi asia kuin se raha, mitä sä saat rahaa? Mm-hmm. Ja onko palkka tärkeä, miksi ei? Toi kutsumusammatti on sellainen, esimerkiksi mun äiti, hän oli sairaanhoitaja. Nyt hän on eläkkeellä jo, mutta hän oli sairaanhoitaja. Hän aina sanoi, että hän on kutsumusammatissa, eli hän rakastaa hänen työtä. Mm. Eli jos rakastaa hänen työtä, niin se työ invites kutsua. Se on kutsumusammatti. Ja tämä on vähän sama, mitä Nikolai tuossa sanoi, että kenelle pitäisi maksaa enemmän palkkaa ja miksi. Niin. Ole hyvä, kerro sun ajatuksia. Joo, minusta on palkkaa. I need to explain or? Yeah. Joo, your opinion. My opinion. Shortly. Yeah. Joo. Yeah. Minusta on palkka on tärkeä, koska minä tarvitsen rahaa. Joo. kun ihmisiä meni toisaa. Palkka. Palkka on tärkeä. Onko koko? Kyllä, joo. Ja sitten jos sä haluat, onko sulla ajatuksia siitä, että onko kuitenkin samaan aikaan tärkeää se, että sä tykkäät sun työstä tai rakastat, tai mikä on semmoinen minimikriteeri, että työssä on hyvä? Joo. Että onko sulla muita kriteerejä kuin se, että palkka? Voitko tehdä ihan mitä vaan työtä, jos palkka on hyvä? I don't really. Is it okay for you to do whatever work if salary is good, or do you have any other criteria? Kun palkka on hyvä,
minä haluan kaikki teitä toisissa. Joo, okei. Okay. Joo, joo. Ei simitän. Ja ei simitän how to say that? Paljon teitä. Mutta if just on palkka on hyvä, it's okay for me, minulle, it's okay. Joo, yeah. Jos palkka on hyvä, kaikki sopii mulle. Joo, kaikki. Joo, kaikki sä olet valmis tekemään. Joo, joo, okay. Selvä. Okei, hienoa. Kiitos. Kiitos paljon, Milagros. Yes, thank you. Se oli yes. Ensimmäinen. Ja onko Maria valmiina? Joo. Valitsen D. Työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia. Joo. Joo. Se on mielenkiintoinen. Onko kaikki sanat tässä ihan selviä vai haluatko kysyä jotakin? Selvä. Joo, joo. Aloita. Ole hyvä, aloita. Okei. Okay. Minun mielestäni työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia, koska työntekijä aina tarvitsee pieni tauko. Ja he tarvitsevat toinen jälkeen nautimaan ystävän ja työkäverin kanssa. Juhla on, minun mielestäni juhla on tosi hyvä, koska juhlissa sinä tietää toinen ihminen ja keskustele. Toinen ihminen kanssa ja se oli tosi tärkeämpi ja jos ihminen onnistuu tehtävässä, sitten se on hyvä idea juhlitaan ja työpaikalla. Sä kuulostat mun ihan yhdeltä kollegalta, joka sanoo, että aina on joku hyvä syy juhlia. Aina pitäisi järjestää juhlia. Joo, aina pitäisi olla. Joo. Juhlia ja se oli hyvä idea kannustaa työntekijä. Joo. Hyvä tapa tai idea kannusta, eli juhlien avulla sä annat energiaa tai kannustat niitä työntekijöitä. Mä kirjoitan sun lauseen loppuun vielä, niin katsotaan. Joo, eli sun mielestä sulla on selvä mielipide ja sun mielestä työpaikalla pitäisi olla enemmän juhlia, koska aina tarvii pieniä taukoja ja sitten on hyvä tutustua kollegoihin, nauttia työkavereiden, ystävien kanssa. Ja sä saat, koska korjataan tuo, sä saat tietää toisista ihmisistä lisää, sä opit toisista ihmisistä uusia asioita, ei formaaleja asioita, vaan sellaisia ihan muita juttuja, kun sä keskustelet. Ja onnistumisia totta kai täytyy juhlia, koska sitten se kannustaa tekemään parempaa työtä tulevaisuudessa myös. Onko sulla, Maria, kokemusta tällaisesta työpaikasta? Minä olen työharjoitellut päiväkodissa ja koulussa. Joo. Nyt minun ammatti on koulunkäyntiavustaja. Mm-hmm. Ja minä opiskelen omia koulussa ja siksi minä menen koulussa työharjoittelulle. Okei, okay, joo. Onko siellä juhlia sun työpaikalla?
Ei vielä. Ei vielä, joo. Toivotaan, että tulee juhlia tulevaisuudessa, joo. Joo. Onko sulla pitkä, oletko sä pitkän aikaa siellä? Yksi kuukautta. Joo, okei. Okay. Joo. No, elokuun jälkeen toinen harjoittelu tulee sitten. Mä menen joo. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Niin, katsotaan. Tulee. Joo, katsotaan ja toivotaan juhlia. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Maria. Ja sitten onko Nikolai valmiina? Ei vielä. Ei vielä. Okei, entäs Queen? Haluatko? Joo. Joo, voin kokeilla. Joo, mikä? Ehkä numero B. Työnantaja ei saisi ottaa yhteyttä vapaa-ajalla. Joo, joo, ja ei ole pakko ottaa Nikolai eri. Sä voit ottaa myös saman näistä sitten. Jos Queen puhuu ensin, niin ei ole pakko ottaa C-tä, vaan voi ottaa A, B tai D. Ne on jo tuttuja, mutta otetaan Queen eka. Ja onko tässä Queen kaikki sanat tuttuja? Mikä ottaa yhteyttä? Mä sain se idea. Joo, joo. Ottaa yhteyttä. Vai, joo. Niin, mitä se tarkoittaa? Se on niin kuin soittaa tai lähetä viesti. Joo. Vai kontakti. Joo, kyllä se on kontakti. Ja, sitten ja tärkeää tässä on juuri se työajan jälkeen, että on paljon kritiikkiä siitä, että jos niin. Pomo ottaa yhteyttä. Joo. Ja mutta minusta, joo. Niin, minusta tuntuu, että se riippuu tilanteesta ja ihmisestä. Mm. Jos on hätätilante ja esihenkilö voisi niin kun, ottaa yhteyttä työajan jälkeen, koska jos jotain paha tapahtuu, seuraava päivänä se niin kuin tämä voi selittää. Jos on jotain hätää ja ei ole muita, joka voi ratkaisua se, ja sitten miksi ei ota uutta työajan jälkeen. Mutta jos on vapaa-ajalle esimerkiksi loma-aikaan, minusta mä tuntuu, että muita pitää ratkaista se tilante. Ei tarvitse soittaa työntekijä, joka on lomalla, koska työelämä on eri kuin kotielämä. Ja ihmisiä pitää nautimaan elämä ilman töitä tai työjuttu. Paitsi se on ihan hengenvaarallisia tilanteita, että joku kuollut tai sellainen, joka harvoin tapahtuu, voi soita. Muuten anna se olla, anna ihmisen olla, kun he ovat lomalle. Mutta jos on niin kuin normaali työajan, niin kuin työajan jälkeen voi soita illalla tai yön aikaan, mutta jos on lomalle, ei tarvitse soita. Se on mitä mä luulin. Joo. Onko sulla kokemuksia siitä, että sinulle on tullut puhelu, kun sä olet ollut vapaa-ajalla? Niin kyllä. Kun, joo. Kyllä. Mun työpaikasi, heti kun mä aloitin mun äitiysloma, joo, se on mulla on niin kun, asia, joka mä ei voi, joka ei ketään muuta tiedä. Siis on pakota soittaa mulle ja mä pakota selvittää. Ja myöskin mä myöstän jonain päivänä. Illalla aikaa mä pakotan soita mun pomolle, kun mä ei pysty ratkaistu
se asia. Ja hänkin ymmärtää, että mulla ei ole mitään, mun pakota soittaa. Ja siis hän ymmärtää. Joo. Joo. Se on niin kuin normaali oikeassa elämässä, jotain voi tapahtua. Ja sulla ei ole muita, mikä se sana? Vaihtoehto, kun soittaa pomolle. Joo. Joo, tämä on tosi, mä ajattelen, erinomainen vastaus juuri, koska näinhän se on, että se riippuu aina tilanteesta, se riippuu myös ihmisestä. Toiset ihmiset ovat tosi herkkiä, sensitiivisiä sille, että voiko heille soittaa, ja ei ehkä, rajat ovat sellaiset, mutta hätätilanne kyllä täytyy olla yhteydessä. Joo. Ja kun meillä on palaverissa ja sellainen juttu on, mä aina kysyn mun pomolle, jos mä tapaan uusi pomolle, mä kysyn, mä aina yritän kysyä, voisinko soittaa sulle työajan jälkeen, voisinko lähetä viesti, mutta minusta se on parempi lähetä viesti kuin soittaa. Niin, koska sen voi sitten jättää katsoa myöhemmin. Yes, kyllä. Joo. Kyllä. Voiko olla yhteydessä työajan jälkeen? Ja ehkä myös miten voi olla yhteydessä? Uuteutensa, joo. Joo. Mäkin aina sanon normaalisti, että voi olla viestillä yhteydessä, mutta sitten en automaattisesti voi vastata aina ihan heti, mutta sitten tietysti, jos täytyy nopeasti reagoida, niin sitten on ehkä parempi soittaa. Niin. Joo, ja mä ajattelen, että Suomessa paljon ihmiset, heillä on aika tarkat rajat siinä, että työaika on työaika ja sitten vapaa-aika on vapaa-aika. Sitä kunnioitetaan paljon toisen vapaa-aikaa. Niin, niin. Mutta se ei ole niin helppo vastata tähän. Sun vastaus oli tosi hyvä, koska se oli monipuolinen. Niin. Mun kotimaassa se on eri. Sä voi niin kun soittaa sun pomolle mitä aikaa vaan. Joo. Mitä vaan, joo. Ei välittää. Joo. Voi soittaa. Koska me uskon, että jos teillä on, jos olette pomo, siis sä pitää niin hoitaa kaikkia. Joo. Jos jotain paha tapahtuu, se kuuluu, sinun pitää vastata. Siis se on oikea, niin kun, jos sä voi ratkaista se puhelimessa. Tai... Joo. Joo, ja siinä on, niin kun, siinä on hyvät ja huonot puolet, että se, jos sen pomon täytyy olla aina töissä, niin sekin on... Siinä on omat hyvät ja huonot puolensa, mutta toisaalta sitten se on vapaampaa kommunikointia. Ei tarvitse tietää niitä sääntöjä niin paljon. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitos Queen paljon. Ja sitten vielä nyt kysytään uudestaan. Ehditkö Nikolai miettiä? Voinko mä pitää täyttää? Tämä on viimeinen kysymys, eli jos et halua vastata tähän, niin sitten alan kiittämään teitä, mutta jos haluat, Nikola, jos haluat kommentoida vaikka B:tä tai samaa asiaa, mitä Queen kertoi, niin voit sanoa vaikka lyhyesti, haluatko? Mulla ei ole tarpeeksi sanavarastoa. Okei, joo. Se on ihan okei, ja ei tarvi kommentoida mitään tässä. Mutta pieni hetki. Sä sanoit, että paljon ihmiset, mutta paljon se on, jos mä muistan oikein, paljon se on partitiivien sana. Sitten paljon, paljon ihmistä ja monta ihmistä. Joo, riippuu vähän lauseesta, että paljon ihmisiä on sellainen normaali lause,
Eli monet ihmiset tekee jotakin, tai vaikka kaupassa on paljon ihmisiä. Mutta sitten jos mä aloitan lauseen sillä tavalla, että mä sanon, että paljon ihmiset tekevät, niin se lause on vähän erilainen, mutta sä olet ihan oikeassa. Eli jos normaali lause on, niin mä kirjoittasin lauseen, että vaikka monet ihmiset tykkäävät, että pomo ei soita illalla. Tämä on ihan ok lause. Ja sitten vaikka työpaikalla on paljon ihmisiä. Sä ajattelet, Nikolai, tällaista lausetta, eikö vaan? Miksi ei ole ihmistä? Se on yksikkö. Eli paljon tarvitsee aina monikon. Tässä on esimerkiksi monikko lause, monikko partitiivilause. Ja sitten jos mulla on vaikka, mä voin sanoa myös näin, että työpaikalla on monta ihmistä. Sitten se on ihan ok. No niin. Joo, mutta siinä on perusidea on, että jos on monta, niin on yksikkö, ja paljon, niin on monikko. Ja sen tunnistaa tuolta siellä. Ah, niin, joo. Joo, mutta hyvä kysymys, kiitoksia kysymyksestä. Hei, meillä on tunti lopussa ja olen tosi iloinen, kun teitä oli 4 tänään paikalla. Mä lähden jatkamaan, mulla on muutto täällä, kaikki paljon laatikoita, muuttolaatikoita ja tavaroita täällä. Lähden jatkamaan muuttoa, mutta toivotan teille oikein hyvää viikonloppua ja loppuviikkoa. Samoin. Kiitos paljon. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Ja tervetuloa uudelleen. Joo. Thank you.